2 astetta pakkasta ja tämmönen tää asfaltti, et ei tässä ole kuin keskellä tuo valkoinen kaista ja 50 kilometriä apauttia rallaa on tästä Ranualle vielä ja onhan se vähän nolo juttu, kun nasta tropisee, mutta minkäs teet? On näitä poron jälkiä, että kyllä niitä täällä pyörii vaan ja on tässä joku moottoripyörällekin näköjään pyörinyt. Ihan selvästi joku keltaliivinen jäljistä päätellen vielä. Joo, ei muuta kuin nyt jatketaan sinne Ranualle ja väistellään poroja ja onneksi on tää porolamppu tässä näin. Ja nyt voi kyllä sanoa tosiaan, että valoa riittää.